Remo täällä ja tämä on Matka mestaruuteen osa 13 NHL 16 hutissa. Osa 13. Siinä aloitellaan vitosdivaria kolmella matsilla. Joo, ja sitten vielä siitä, että okei, katsotaan nyt vielä, että onko se sitten oikeasti se kolme peliä, koska jos niissä kahdessa ekassa tulee tappia, niin mä kyllä venytän tätä neljään osaan tämän vitosdivarin, mutta siis kuitenkin niin osa 13 ja mä vedän yhä tällä puhelimen netillä. Enteileekö tää nyt jotain pahaa sitten? Mutta mä en tiedä sitten vielä, että mä ite meen vielä vaikuttamaan mun oddseihin sillä, että mä muokkasin näitä mun kentällisiä täältä näin. Kuten huomataan, niin nämä on ihan uudessa uskossaan käytännössä. Mä nyt siirsin Kesslerin ykkösen ja se vaati toimenpiteitä. Sitä, että Cogliano tuli kapteeniksi Semin ykkösen tohon laitaan. Kakkonen pysyi aika lailla samana, nyt Verbatalla enää varakapteeni. Kolmonen näyttää tältä, nelonen näyttää tältä. Ainoa huono juttu siinä on, että Gaudreau jää tänne näin. Mä en oikein keksinyt sille muuta, että joko Kessler tai Gaudreau ja en mä tiedä miksi. Nyt kokeillaan näin. Jos tää toimii, niin sit ihan jees. Mut jos se ei toimi, niin mä palaan takas siihen vanhaan, missä Kessler on nelosentterinä siellä. Joten kas. Noita tuli pieniä muokkauksia siinä, mutta vielä kun ennen peliä menoa, niin mulla on täällä ihan semmoinen pikkujuttu. Ei ole lahjoitus tällä kertaa, vaan ennakkotilauspaketti. Avataan pois. Peugeot, Thornton, Garon. Ja kuten huomataan, jälleen tästä saa yli 2 000 ihan vaan tosta noin vaan, koska siis se on ihan jees. Ja sitten sopimukset voi vielä myydä siihen päälle ja katsokaa tätä. 5 Unrahen pelaajaa, 83-osiakin täällä ja kaikennäköistä hassun hauskaa. Ja näillähän siis pystyy siis saamaan ihan reilusti yli sen 2 000 per joka viikko. Ihan vaan sille, että EA antaa tämmösen yhden paskapaketin näitä. Tämähän oli siis GameStopin ennakkotilaushommelus, mutta kyllähän tää on ihan selvää tuottoa joka tapauksessa. Mut nyt ihmeessä peleille, koska miksipäs ei, tässähän on 3 peliä, niin pitää mennä vaan nopeesti. Okei, mä etin tota vastustajaa joku 10 minuuttia. Onko tässä joku juttu vai sitten ei mulla ole niin huono netti, että se ei vaan löydä mitään sieltä. Kinkkujuusto. Tietää ihan varmasti. All Stars paidoilla siellä. Okei, sillä on Barkov, perussuomalaisia. No niin, Jones lähtee heti hulluun syötölle. Mitä mun piti tehdä? Painaa R1, joo. Painetaan R1 aina tossa, joo. Pitää taas muistella, pieni tauko tullut tässä. Taas vaihteeksi, mulla on niinku joka episodin jälkeen tauko, vaikka mut tulee niitä niinku jatkuvasti ulos. Se on ihan realismista, realistista mismia. Realismia. Parhaimmillaan realistisesti. Report. Voi että toi Emerikki on jahas. Tässä oli pitkä pätkä silleen, että ei ollut yhtään niinku pelikatkoa edes. Vanek, Erik Staal, täällä äijällä. Missäs nyt pompitaan? Toi oli kyllä. Näettekö te itse, että missä kiekko mukaan oli tossa? Tässä ekaserässä on tapahtunut mitään. Ja se musta tuntuu, että täällä on ollut ne kaikki paikatkin vielä. Hei, hain nyt se oikea äijä sieltä. En saanut sitä äijää, mitä mä hain sieltä. Täällä on ollut paljon vaarallisemmat paikat kuin mulla. Päivän vire. Heikko. Siis kattokaa nyt näitä. Mulla oli 0 vetoa. On tätä käynyt aikaisemmin. Toi on jotenkin semmonen haennys äijä sieltä. Hirveät momentumit päälle heti niinku routtu ensimmäinen laukaus kohti maalia. Oisko mitään? Yhä routtu ensimmäinen laukaus. Jos joskus vetääkin kohti maalia, niin ensimmäinen veto kohti maalia on maali. Mä en oo itse asiassa yhtään yllättynyt. Pelin puolivälissä mulle ensimmäinen laukaus menee maaliin. Tää on sitä taktista peliä. Tää hakee peltosia tää äijä. Tää on kyllä aika, itse asiassa mun mielestä aika teknisesti aika hyvä äijä. Se osaa nostaa kaikkia mailoja ja näin. Se ei turhia harhauttele. Nyt kyllä muuten lakas tossa pikkasen jo. Mutta mitä se peruutteli? Mitä se oikein peruutteli tossa? En mä tiedä, onks mä tostakaan niinku oikein kahdesti yllättynyt. Jaa, routtu laukaus numero 2, olisko? Oi, ei tullu vieläkään routtu. Routtu laukaus numero 2 ei päättynyt. Hei. No niin, tulihan siitä vihdoin kalaa. Sille eka jäähä muuten tässä koko pelissä. Eka jäähä koko pelissä näin kokonaisuudessaan. Aika kummallinen juttu mun mielestä, kun onhan tässä nyt oltu. Varsinkin tää mun vastustaja niitä X:n kanssa
hommissa koko pelin pikkuhiljaa. Laukaus 2 on toinen maali. Ihan ihmeä, kun se lähti mua vastaan, vaan tossa silleen ei olisi ehkä sen kannattanut tehdä sitä. Jaha, aloitetaanko kohta Routtu laukaus 3. Ehkä sitä ennen syötöt varmaan niinku kohilleen. Hirveen aggressiivinen äijä. Kolmas maali 3 vedolla. Mitä ihmettä? Mä en voi käsittää, tää on ihan järkyttävää. Tää äijä vaan karvaa ja mulla on 3 maalia 3 vedolla. Routtu laukaus numero 4. Ei ollut maali! Kattokaa, nyt tuli heti 3 vetoa putkeen, jotka ei mikään niistä mennyt maaliin. No niin. En olekaan ihan täys häkkeri. Kolmesta nollasta. Siinä ne 3 vetoa tuli siihen. Ei, kyllä mun ennätys on 8 vetoa 8:sta. Niinku ekoilla vedoilla. Se oli semmonen matsi, minkä mä... Se oli NHL 15 PS3 onlineissa huttia. Mä voitin sen 9-1. Sen pelin. Mulla oli 10 vetoa siinä pelissä. Eka 8 meni maaliin. Eikä. Ihan niinku... Supervapaa. Maalintekopaikka. Blokkas! Ja siitä sain ohjauksen sinne. Hei, jäähy, kiitos. Kyllä se X johtaa tommosin. Ihme, että mulla olisi Kessler yhdessä paikassa sen tien leikkasin sen tähän, mutta sillähän mä huidoin ja se ei ottanut jäähy. 4-0 siitä. Järkyttävää! Taas niinku YV-maali ja se on vaan siellä. Häh! Otti Bowmaster. Tää niinku jotain tasapuolista siinä suhteessa, että pakko tulla se jäähy sieltä. Kaikki on ollut koukkuja. Kaikki jäähy. Rebound taktiikka niinkö. Ja siitä sitten... Ai kaikki tää äijä jäähyt on tullut noista äksistä. Ai mun YV. Sit se meinaa sitä, että oi, sieltä tuli äijä eka veivi tässä koko pelissä. Ai taas sille. No hoho. Että näin. Hei, eikö tää sitominen sit niinku toiminutkin? Siitä vielä 5-0. Hei, toi on ihan huikee taktiikka muuten. Ehkä se toimii vaan jos silloin, eiku en mä tiedä, oliks se 4 äijää se. Aikas jänskä kuvio kerta kaikkiaan. Ei jumankaa, se tuli sieltä maaliin niinku vielä. Jakso taklata, jakso karvata, mutta jäi nollille mua vastaan. Siis ihmeellinen on elämä. Siitä 2 pinnaa. Ja täältä ykköstähdeksi Scott Darling 0 pelillä. No, just näin se vähän niinku menikin. En mä noista ketjusta niinku huomannut niissä semmoista eroa, että mikä nyt oli sitten hyvä ja mikä ei. Että voidaan näillä jatkaa ihan hyvin, koska toi tuloshan tossa nyt johtui ihan vaan siitä, että mä hain liikaa ihme lämärisyöttömaaleja koko pelin tossa, vaikka niitä nyt ei tunne koosteeseen varmaan tuu, koska ne on niin epätoivoisia yrityksiä, mutta tossa noin statsit ja jos pelaisi niinku pitäisi peliä pelata aika vaan hakee niitä lämärisyöttömaaleja, en tiedä mitkä on sulun numerot, mutta tää äijä kyllä teki hirveästi töitä, mutta ei saanut yhtään palkintoa. Näkee harvemmin äänäristä tätä, mutta tietysti ehkä useimmin kuin muissa urheilupeleissä. Tai no peleissä ylipäätään. Mennään vaan heti eteenpäin. Jos vaikka joskus löytyis pelikin. Ai nyt sit löytyy heti. Tänne mun lämpimille käsille ei kasvaisi joku sama äijä sieltä vastaan. Tilivitappi. Okei. Okay. Anaheim, Pittsburgh. Kassilon kapteeni. Toi näyttää vähän kummalliselta. Onko toi Joe Hansen? Saattaa muuten ollakin. Sehän on ihan kova äijä. Että hirveä tiimi siellä. Mulla on varmaan hyvä olla vieraissa. Oho, nyt mä kyllä hajotin mun taktiikat ihan täysin. Tää on kyllä hyvin tämmönen, näyttää semmoiselta kärsivälliseltä äijältä. Oho, tästä voi tulla tuskallista. Enemmän tai vähemmän. Hullut pyöritykset saman tien siihen, niin äijällä on YV-kuviot kunnossa. Kohta tulee muuten maali. Mutta jos tässä pelissä niin pystyy YV:llä selviytymään ilman takaiskuja, niin sitten on kyllä aika kova, koska... Pug! Näittekö te? Hullu!
Täysilläkö päälle? Ei, se pomppi sinne kuitenkin. No, onhan mä säkin saanut tommosia pomppuja kyllä. Kävis tommalle kohdalle. Ajan kysymys. No. Äijä osaa snipit, pitää itekin kokeilla seuraavalla kerralla. Se on niinku ovella jätkä niinku hiljalleen onnistuu. Sieltä tasoitus, huhhuh. Kyllä tää on kova äijä, mulla täytyy sanoa, että ihme juttu, että maalin sain täältä. Katsotaan kuinka kauan tää pysyy tasoissa, katsotaan vaan. Kiekon kuskaaminen on kyllä pelottava asia tässä pelissä, koska se voi menettää vaan niin helposti. Huhhuh. Jotenkin tää on tasan. Miten tää onkin näin kovaa? Ja kutos, eiku vitos divais. Tai no voi se olla korkeammallakin varmaan onkin. Ei täällä, tähän aikaan niin täällä ei varmaan oo vielä niin hirveesti porukkaa, niin tää voi olla vaikka jossain korkeammallakin. Cogliano on muuten niin läpi. Eikä se maalivahti tökkäsi. Tosta olisi kyllä tullut niin hieno maali, jos eiks nää kaikki mun äijät oo ihan hitaita? No ei. Voi että, kun mä voisin joskus yrittää jotain muutakin noista läpiajasta. Vei vaan, maybe. Ei kun kyllä tää on enemmän niitä nopeita syöttöjen tekijöitä. En mä tiedä, miten tää on tasan. Siis tää on vienyt mua joka ikisellä osa-alueella tässä pelissä. Osan kunniaksi, numero 13. Ok. Nyt tulee muuten niin cheese. Vikan sekunnin cheese. Pakko mennä sisään, jos se saa yhden vedonkin. Joo. Että näin. Kovaa on peli. Mä oon kyllä vähän selkeästi. Tää... Mitä ihme? Onks mä vaan niin huono vai... No täällä on vaan liikaa hyviä pelaajia täällä PS4. Kato, siitähän se johtuu. Aivan niin. NHL 14. Gone. Raeli, syötä se nopeasti. Pääsinpäs läpi sieltä. Eikä, tolppa meni, ei se mää siinä mitään. Äläs haaveile turhista. Eikä se olisi ollut maali muuten, jos tosta ei olisi tullut tuota kamppijäähyä. Se äijä meni sinne ihan vapaaksi, oli menossa sinne maalin kulmalle. Hei, muistakaa, että tää on parittoman pisteen divar. Mä saan tästä yhdenkin pisteen, niin se olisi aivan loistava asia. Koska tää on kyllä nyt semmottia tasoa tää äijä, että... Ei oo todellista. Hei, täällä ketjulla virtaa. Siitä tee kiitos tästä näin. Ja se on Vyrbaata ja se on Vyrbeast. Huhhuh, vauhdilla ohi, nopeudella kohti, toivottavasti kohti voittoa. Tee uskomatonta. Kessler teki ekan maalin. 3-1 tykki siitä, niin mitä täällä tapahtuu. No niin, nyt tää ei... Aloittaa sen kirin. Se tulee sieltä hetkestä takaisin. Uskomaton. Siis mitä tossa nyt oikein siis taas tapahtui? Toi oli aika hyvin kiteytetty. Tuleeks taas se viimeisen 10 sekunnin cheese sieltä? Siis tosta vielä neljäs. Järkyttävää. Näet, mä vaan tuli sieltä rajut niinku koko kentän läpi ja sit vaan tosta noin kääntösyöttö ja Pötker pistää siis. Mikä tää kolmas erä tässä oli? Ei, täällä ei kyllä saa mistään sisään. Vaikka tulee niitä paikkoja kuin liukuhihnalta. Ihan ymmärrettävää, että näin kävi tähän ihan loppuun. Mutta. Tästä jotenkin käsittämättömästi sitten irtosi peräti 5-1 voitto lopulta. Huhhuh, huoltaja näytti ihan legit äijältä siellä. Nyt se jäi kattelee tuohon. Fanien arvostus 4. Mitä helvettiä? Okei.
Eli kaksi voittoa tuli, joten pelataan se kolmaskin peli sitten nähtävästi. Eiku hetkinen, onks mulla edes aikaa siihen? Ei mä kun itse asiassa taida olla aikaa siihen, no perhana. Jätetään se vaikka seuraavaan osaan ne kolme peliä sitten. Mut olihan tää kyllä ihan hullu matsi. Kun se vaan niinku oli se niin kova, mut silti vaan kävi näin. Ei sieltä sen enempää. Nyt kun mä tästä tarkemmin mietin, niin kannattaa jättää tää episodi jo kyllä kahteen peliin ihan vaan siksi, että mulla ei oo aikaa, mun pitää mennä. Mennä ihan just. Että tää oli osa 13 tappioilta, niin kuin varmaan olisi pitänyt välttyä ja puhelimen tila olisi pitänyt kaikki mennä pieleen, mutta eipäs mennytkään. Vaan jatketaan osaan 14 ja vitosdivarin osa 2/3 sillä, että koitetaan ne kolme peliä pelata siinä ja sitten se on siinä. Ja sitten se on varmaan siinä. Kiitos näkemiin tältä erää. Matka jatkuu myöhemmin.